Moi, mä oon Emma. Ja mä oon Monna. Ja nytten kesäloma on alkanut ja hyvää kesää ja kesälomaa. Mutta joo, nyt me tehdään sellaista, että äiti kääntyy vaikka. Ja sit mä oon silleen, että pommi vaikka. Ja sitten siinä niin kun näkyy, että mitkä on pommeja. Ja sitten jos äiti syö tästä sen yhden pommin, niin sitten se lähtee 1 elämä. Ja meillä on kaikilla 3 elämää. Ja jos ei nyt tajunnut, niin sä tuut tajua tämän videon aikana. Ja näitä on 3 kierrosta mustikoilla, pringlesseillä ja porkkanoilla. Ja se, kuka voittaa, saa tästä 100 euroa. Täällä on 40 euroa tässä. Sitten on 10 euroa eli 50 euroa sinne. Ja sitten 40 euroa ja 10 euroa joten 50 euroa, joten se on yhtä suuri kuin 100 euroa. Mutta joo, nuorempi aloittaa. Ai nuorempi aloittaa, eli mun pitää kääntyä ensimmäisenä vai? Joo. Okei, no niin. Tai voinko mä laittaa silmät kiinni? Ei, se on huijausta. Koska sit jos sä oikeesti niinku kurkit, sun pitää katsoa. No niin. Okei. Äiti kunnolla. No niin kunnolla kuin pystyn. Okei, valmis. Okei. Ja sit sun pitää kääntyä. Okei. Okei, hyvä. Muistat sä ne? Muistat sä? Joo. Muistat sä oikeesti? Muistan, joo. Okei. No niin, kumpi Ja- aloittaa? Nuorempi. Okei. Mitä? Ei mitään. Ei kun, oliko se turvassa vai ei? Turvassa. Mä luulin, että mun pitää vaan sanoa boom. Niin, Jos. miten se on turvassa, niin sun pitää sanoa turvassa. Okei. No niin. Apua mä pelottaa. Päivä. Heti. Turvassa. Sitten. Turvassa. Yes. No. Turvassa. Boom. On se nyt vuoro. Joo. No niin. Eli ollaan 1-1, eiks niin? Joo. Boom! No miten sä halit sitten nähdä? Sä et voi kertoa. En mä voi mitään kertoa. No niin. No niin. Mä otan juomaan. Ota. Saanko mä ottaa jo? No. Sä et muista. Muistan, sä oot turvassa, Okei. Niin joo. Turvassa. Yes. No niin. Eli 2-2. Okei. Piimu. Turvassa. Piu, tule tänne. Ei! Mä hävisin. Joo. Okei, noniin. Noniin. Hyvä. Sitten porkkanalla. Ja ne on... Okei, nää on nyt tässä ja... Joo.
Nyt aloitetaan. Nyt sä voit aloittaa niillä pommeilla. Okei. Näytetään se mun. Joo, hyvä. Joo, valmis. Sitten. No niin, valmis. Hehe. Mä en muista. Nyt oli mun vuoro aloittajaksi. Joo. Muistat sä? Muistan. Noniin. Boom! Ei, eka! Joo. Okei. Sun vuoro. Turvassa. Joo, se ottaa. Okei. Turvassa. Oi herra jumala, mä ajattelin hetikö mä hävin. Hyvä. Ei kun olisi toi pommi. No vitsi. Kyllä se oli turvassa. No niin. Sun vuoro. Turvassa. Saas Matta. Sä et voi huutaa boom, kun se on porkkana. Niin Purvassa. apua. Hoi. No niin. Eli edelleen... Boom! Eli 1-1. Joo. Mä en muista enää mikä se mitä sä olet laittanut mulle pommiksi. Boom! Hoi! Sulla on enää yksi elämä jäljellä. Niin joo. Voi hönsukki. Turvassa. Mä annan vinkin, kannattaa vähän muistella sitä mun viimeistä. Äsken. Se. Niin. Ai et sä oisit tehnyt samanlaisen nyt, mutta toisinpäin. Oli sitä tiedä. Itse täällä vaikka näin. Tai näin. No sit tää olisi turvassa. Turvassa. Hui! Ai niin on mun vuoro. Boom! Voi. No niin, 2-2. Mua pelottaa. Boomin turvassa. Ai turvassa? Okei. Okay. Se oli boomin turvassa. Joo. Sun vuoro. Sulla on vieläkin sitä. Porkkana on niin paljon suussa, että... Turvassa. Mä rupesin jo miettimään, että mitä mä otan. Mä unohdin sanoa sulle. Okei. Okay. Boom! Oikeesti? Ei! Mä oon ihan varma, että toi on se pommi. 2-0. Mä joku voittaa. Sä tuut voittaa tämän.
Money. It's so funny. Silti vedetään vielä noin Pringlit. Mitäs tykkäsit babyporkkanoista? Hyviä. Mm. Pringlesit NYT. Okei, nyt nämä sipsit on tässä ja mulla on tässä toisinpäin, että ne erottaa. Okei. Nyt mä aloitan, eli boom boom boom. Oot. Nyt pitää sanoa silleen, että jos... Kato. Että jos mä oon vaikka silleen... niin mun pitää olla boom, boom, boom. Okei. Okay. Mut sä et saa nähdä sitä. Joo. Boom, boom, boom. Okei? Okay? No niin. Apua. Boom, boom ja boom. Okei. Okay. Oi vitsi. Tiedätkö, kun sä röystäsit sun kehon sisällä ja sit se tuntuu nenässä. No niin. Okei. Okay. Turvassa. Wow. Piimua. Mulla pitää antaa porkkana. Mä en muista oikeesti mitä mä en muista. Okei, no mitä me nyt tehdään? No laita uudet. Ei, kyllä mä muistan. No. Mä kyllä kuitenkin voittaa, että kyllä mä muistan. Okei. Noniin. Okei. Turvassa! Oi. Pelästyit sä. Sä oot sillä. Niin. Turvassa. Hyvä. Ei hyvä päivä. No ihan selvä, mä tuun kuitenkin voittaa. No. Turvassa. Voiko mä voittaisin tämän vikan rundin, vaikka mä en sais rahaakaan siitä, mutta se olisi kiva voittaa yksi kerta. Onks mä voittanut kaikki? No on. No. No niin. Äiti. Ei voi sä. No niin, sun vuoro. ASMR. Okei, mä teen kohta ASMR. Tee. Boom! No niin, 1-0 tässä pelissä. Boom! Ai hei. Nyt onnistua ASMR. Kosketella. Nyt. Mut voit sanoa, että onko se turvassa vai ei? Turvassa. Aha. Joo. No niin. Turvallista. Vai, minkä sä otit? Otit sä tän? No sitten, sori, turvassa. Juomat loppu. Mulle ei. Sun vuoro. Haluatko vettä? Mä haen kohta. Okei. Turvassa. Turvassa. Nyt molemmilla on enää 4 jäljellä.
Ja 1-1 saa. ai vitsi, mulla tuntuu selässä. Sipsi. Menikö se tänne puolelle? Kun mulla oli tietysti terävä, niin se raapi niin se tuntuu selässä. Tiedätkö? Joo, tiedän. No niin, kenen vuoro se on? Mun. Sulla meni sipsit äsken selkään. Niin, mä olin 4 enää jäljellä. Ja voitot on 1-1. Tässä Kuuntele. osassa. Voitot on 1-1, siis pommit on 1-1. Ai vitsi, mulla tuntuu. Menikö se sipsi nyt olkapäässä? Joo. Saanko sä syödä nyt tän? Joo, saat. Boom! Oi. No niin, pommit on 2-1. Suora. Niin enää molemmilla 4. Äitillä 3. Molemmilla on 4, mutta äitillä on 3. Okei. No niin. Molemmilla mulla on 4 ja äitillä 3. Niin mulla löytyy vielä 2 pommia. Se voi olla ihan mikä vaan näistä. Äitillä löytyy. Vielä 1 pommi, mut sun vuoro. Joo. Noniin. Turvassa. Noniin. Poppa. Ahuaha. Noniin. Sun vuoro. Mulla löytyy edelleenkin 2. 3. Joo. Tai siis... Jompikumpi näistä on pommi. Ja nyt mulla on 2 pommia. Voi olla siis ihan mikä vaan näistä. Pari ja... Ota nyt. Mitä ihmettä sä puhut? Et mitä sä meinaat nyt? Mitä meinaat? No, mihin sä lähit? Mä alkan naurattaa. No mä huomasin. Joo. Noniin. No niin, ja mua nauratti se, kun... Noniin, nyt Mä on. olin vaan yhtäkkiä silleen... Mä olin silleen... No nyt otat sieltä sipsi, niin katsotaan kuka voittaa. Mitä? Et nyt otat sipsit, niin otetaan. Nähdään kuka tän voittaa. Tän pelin, vaikka sä oot jo voittanut tuon satas. Pimu alkaa nyt leikkaa. Vähän myöhään. Mä oon tässä. No niin. Kenen Pimu saa repis. No niin. Okei. Turvassa. Hyvä. Turvassa. Oi. No kumpikaan ei kuollut. Millä lailla?
Milla ei kuollut. Millä lailla? No niin. Että kumpikaan niinku... Ja sä nyt naurat. Kumpikaan tässä pelissä ei nyt kuollut, Okei. koska kummaltakaan ei lähtenyt kaikki eläminen. Niin, ai totta. Joo. Mä ajattelin, että tämä vedetty jotenkin vielä loppuun, mutta... Jätkä voitti. Ole hyvä. Kiitos sun kesälomarahat. Money, isu väliin. Moro poro. Moro. Moro. Heippa. Heippa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Heippa. Tilaa kanava tästä. Ja tykkää videosta. Heippa. Heippa.